joukkue sinisellä bussilla. Kruunun kurssi romahtaa. Fast on todettu kuolevaiseksi tässä ottelussa. Nyt saatte vieläkö menee seuraava. Katsokaa mitä Fahnholm tekee. Ja Suomi johtaa ottelua 2-1. Tämä on joukkue. Naatitaan, mutta ei laukasta. Tämä on kuin savolaiselta markkinoilta. Siellä naatitaan. Ei sieltä mitään enää tule. Ja sitten tulee pam! Kuuluisa helinä kuuluu jälleen! Kuuluisa helinä kuuluu jälleen! Suomi voittaa maailman mestaruuden! Kuuluisa helinä kuuluu jälleen! Kuuluisa helinä kuuluu jälleen! Suomi voittaa maailman mestaruuden! Valtaisa, valtaisa, valtaisa peliä! Jokainen kuti menee häkkiin! Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen leijonamiehistöltä 6-1, 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla. Ja sitten tulee pam! Kuuluisa helinä kuuluu jälleen, kuuluisa helinä kuuluu jälleen. Suomi voittaa maailman mestaruuden. Kuuluisa helinä kuuluu jälleen, kuuluisa helinä kuuluu jälleen. Suomi voittaa maailman mestaruuden. Kuuluisa helinä kuuluu jälleen, kuuluisa helinä kuuluu jälleen. Suomi voittaa maailman mestaruuden. Kuuluisa helinä kuuluu jälleen, kuuluisa helinä kuuluu jälleen. Suomi voittaa maailman mestaruuden. Kuuluisa helinä kuuluu jälleen. Suomi voittaa maailman mestaruuden. Kuuluisa helinä kuuluu jälleen. Kuuluisa helinä kuuluu jälleen. Suomi voittaa maailman mestaruuden. Kuuluisa helinä kuuluu jälleen, kuuluisa helinä kuuluu jälleen. Suomi voittaa maailman mestaruuden. Kuuluisa helinä kuuluu jälleen, kuuluisa helinä kuuluu jälleen. Suomi voittaa maailman mestaruuden. Kuuluisa helinä kuuluu jälleen, kuuluisa helinä kuuluu jälleen. Suomi voittaa maailman mestaruuden. Kuuluisa